parhaimmillaan saan varsin kunnioilla 2 minuuttia korkeamaa ja plus 2 minuuttia kouppaaminen. Aika 22 minuuttia tasa. Spartak on number 8, Maxi Turunjoella. Kymmenes päivä on Aistakin, plus 2 minuuttia. Booking time, 22 minuuttia. Jokerit number 25, Pekka Jormakka, 2 minuuttia koukkaaminen, aika 23.16. Jokerit number 25, Pekka Jormakka, 2 minuuttia koukkaaminen, aika 23.16.